Morjens. Nyt tossa testissä tällainen uusi tuote. Megaforce Sugar Free. Maista taas. Maksoi muuten 90 senttiä S-Marketista. Eli sokeritona siis. Muistakaa. Maistetaan. Vähän samanmakuista kuin normi ES tai normi Megaforce, mutta ehkä vähän laimeempaa. Laitetaan toinen hörppä. Oikein kirpakka maku. Sopii ehdottomasti niille, jotka haluaa virkeän olon ja ei halua lihota. Oikein miellyttävä maku. Energiaa tässä on 12 kJ. Rasvaa 0 grammaa, tyydyttynyttä 0 grammaa, hiilihydraattia 0 grammaa. Josta sokerta 0 grammaa, ravintokuituja 0 grammaa, proteiinia 0 grammaa, suolaa 2,24 grammaa. Ihan siinä 6,4 milligrammaa. Pantotehdasyyrää 2,4 milligrammaa ja vitamiineja 0,56 milligrammaa. Ja näin hieno tölkkihän se. Juodaan nyt nää loputkin ykkösellä. Oli sen verran hyvä, että täydet pisteet. 5/5. Megaforce Sugar Free 5/5. Jätkää kommentoikaa. Toivon mieluummin hyviä kommentteja. Näihin tunnelmiin. Moi.